ihmisläheisyys ja sanoisin rento meininki täällä niinku päämajassa. Et niinku juttu luistaa, jos niin haluaa ja näin poispäin. Et täällä niinku kova työ palkitaan ja sit kun otetaan rentoon, niin sit otetaan rentoon. No se voi olla viikkopohjasta riippuen asiakasfirmoista ja näin, että mikä heidän työtilanne on. Ja sitten on myös pidempiaikaisia keikkoja, josta pääsee vakinaistumaan, jos teet hommas kunnolla. Hyvän työn kanssa niin asiakasfirmoissa nähdään, työn jälki on hyvä, toi on hyvä jätkä, niin sieltä saatetaan ottaa jopa suoraan töihin. No, otin yhteyttä, sovittiin siinä tapaamispäivämäärä parin päivän saman viikon aikana ja käytiin haastattelussa kättä päälle, sopimus allekirjoitettiin, kamat mukaan ja heti seuraavan viikon maanantaina työmaalle. Et se on aika suoraviivainen prosessi. No sanotaan näin päin, että jos ei ole duunia, jos ei ole kokemusta, niin hakekaa ihmeessä, älkää aristako vuokrafirmoja, vaikka ne saattaa kokemuksen puolesta tuntuakin pahalta, mutta jos sä oot hyvä tekijä, luotat ittees, oot janonen, niin kyllä sä täällä pärjäät.